Niin, nyt tosi vaikea tilanne, kun ei pysty kunnolla liikennöimään, kun Trump ja Putin, niin on tosi ikävää, että vielä lisää vaikeuttaa liikennettä antamalla tollaista tota, äärianarkista ajaa, toi joku anarkistin ajo vai? Ah, poliisit. Mitä tapahtuu? Ja sieltä, no niin, se yksi heitti sen pullansa. Hei, alas potkis. Kyllä täytyy vaan tähän tälle tasolle, tonne päin. No mihin päin ne pitää mennä? Tähän selvästi kai totellut taas sääntöjä eikä sopimuksia. Näillä käveli liian paljon. Helsingin keskusta liikennettä. Nyt ne sitten pysäytettiin vihdoin viimein. Laitokaa, täällä on 10 poliisiauto. Valtavasti lisää poliiseja tuli. Meillä on kymmenittäin poliiseja. Nyt vihdoin viimein on pysäyttänyt niiden toiminnan. Kun hän kävelee missä sattuu ja tekee mitä huvittaa. 14 poliisiautoa. Eli ne tekee nyt oikeasti, ne pysäyttää ne vihdoin viimein. Otetaan tuolta vähän parempaa kuvaa. Eli nämä ei ole nähtävästi seurannut ohjeita ja sopimuksia, nämä anarkistit. Nämä on kaikista radikaalimpia anarkisteja, mitä on. Nämä on puna-puna antifa-porukkaa, mitä monessa maissa pidetään terroristijärjestönä. Et se onkin uskomatonta, että ne on saanut näin pitkään tässä pyöriä tässä keskustassa. On nähtävästi nyt sitten poliisi tämä loppu meni pinna. Niitä on kyllä tosi vähänkin tuossa. Epäilemättä ne tietää, että ne on tullut laittamaan mielenosoituksia. Sen takia niitä on niin vähän tuosta noita anarkisteja. Joo. Tänne juttu, että siellä oli muistaakseni pikkulapsia tuon mukana. Että noi on anarkisteja, millä on ollut monilla väkivaltaisia mielenosoituksia. Ja silti ne ottaa sinne aina uudestaan pikkulapsia mukaan, vaikka ne on väkivaltaisia mielenosoituksia usein. Ja se yksi piti sen pullonsa kanssa heilu koko ajan teki vielä heittää. Ja heitti tässä se pullon. What they get what? They are against Trump and Putin. They are both against Trump and Putin. And Trump. The Russian or the Finland people? These are Finnish. Anarchists, communists. Koirapartio tulee kanssa. Tuossa on koira ykkönen. Se on aika monta koiraa. Koira 11. Koira 12. Hän on ikinä nähnyt näin paljon koirapartioita. Joo.
Ajatelkaa se mieletön määrä poliisiautoja. Siirtykää taaksepäin tonne ison poliisiauton tasalle. Taaksepäin. Siirtykää taaksepäin. Mitä varten? Mikä täällä on tapahtunut? Täällä on anarkistien mielenosoitus. Lähtevästi meni liian pitkällä. Joo, poliisi pysäytti ne tohon noin ja on saartanut nyt heidät. Ai, että se ei ole saanut lupaa? No ilmeisesti. Ei ole saanut lupaa, joo. Kyllä vaan oli poliisi. Terve. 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 Just satui parampi hetkellä, kun näihin nämä suuntutti poliisit. Joo. Se meinasi jatkaa mutkaansa eduskuntatalolle, mutta matka loppui vähän. Kertokaa, näkyykö hyvin? Onko hyvä kuva? Onko hyvä kuva? Mä en ole ikinä nähnyt näin paljon poliisiautoja. Laitetaan kohta olla... Ainakin 20 poliisiautoa. Tuolla eduskuntatalon portailla on joku iso vaaleanpunainen panne. Aha. Eduskuntatalon portaillakin jotain. Eli noi oli varmaan sama porukka voi. Oli varmaan samaa porukkaa. Tuoltahan niin kuin karkas muutaman tuon Kiasman takaa tuossa. Näettekö tää? Muu tuli joku ihme. Tuli melkein katki tää video. Siellä ne meni tukkimaan liikennettä. Joo. Heti pahan teko. Eli se olisi jatkanut tossa noin kävelyyn. Ne olisi tukkinut, se olisi tullut pitkälle taukoja. Kyllä. Onko sun video päällä? Ei ole. Joo. Mä en näe, onko mulla tää päällä vai mulla ei? Mulla alkaa akku olla vähissä. Tutkii Mikon reppuja tossa. Joo, onko sulla joku video? On mulla akku, kyllä. Joo, pistä, ota videolle toi, mitä ne tekee tossa. Vaisema nopeasti. Sitten mäkin olen miettinyt, että miksi se tutkii tota. Vaikuttaa epäilyttävältä. Noille ei ole oikeutta tollaseen. Mä se omituisit kyllä, että tota... Juuri tässä on. Miksi anarkia ei yksitellä siellä? Heitä. Mitä saa jäädä tuohon? Ympärille niin kuin mun mielestä, ei pääse lähteä aina. Mun putkaa, mutta ei nyt sentään. Ei jo pari kertaa sanoa. No niin nyt. Kyllä. Hajaantuu. Ylhäällä meitä vastaa. Joo, ja sitten ehkä ei kannatakaan mennä, siellä on mitään. Mitä sulla, Marko, on ollut pahimmillaan? Onko se ollut päivääkään pystyssä? On mulla ollut saanut olla, tai sillä